jos haluatte tuota, niin, tietokoneaiheisia videoita, niin mä tuota, niin, tein tämmösen ostoslista.txt-tiedoston, mihin mä sitä vähän pohdin, että mitähän mulla kaikkia näitä olisi. Tämä nyt ei oo, no tavallaan on, mutta tavallaan ei oo mikään viheraho tyylinen lähetkää mulle kaikki osat. Vaan tuota niin, mä sitä, että mulla on muutama projekti tässä tuota niin meneillään. Ja esimerkiksi jos mä aloitan vaikka tuosta ylimmästä, osa ykkönen. Isävelelle näytö hojen systeemi, laittaapas valo päälle, että täällä näkyy vähän paremmin. Sehän on tämä tässä. Tämmönen kone. Ja mä siihen tarvitsisin semmoista näytöhuonetta, joka menee tämmöseen väylään, tai puolet teistä ei ole edes nähnyt. Ja mulle tuota niin jo lähetettiinkin yksi näyttis, mutta se oli tuota niin Tuota niin, vähän vääränlainen. Misähän se on johonkin sen säilynyt? Joo, se on tässä. Tämmösen näyttiksen mä sain, mutta tässä tuota niin on vääränlainen tuo liiti. Tämä menisi tuohon pitkään, mutta niin kuin näkee, niin tuo vähän tämmöinen PCI-tyylinen, ja tuossa sitten tuossa taas ei oo, mutta noilla tuota niin taitaa olla täällä semmonen emolevy, mihin se käy. Tuossa noin ainakin on semmonen. Joo, tuommoseen väylään tämä menee, että ei tämäkään turhaa ei ole kukaan laittanut mitään, mutta kaikilla on käyttöä jossain vaiheessa elämää, kun näitä retrokoneita verkkejä. Ja mulla on tähän äänikortit ja muut. Mutta tuota ne pitäis vielä vähän merkitä. Ja sitten tuota niin toinen on 256 ja 512 megaisia SD-RAM muisteja, nopeus PC-133, eli nehän on niinku tässä koneessa on semmosia, ja ne tunnistaa siitä, että niissä on kaksi lovia. Ja emolevyissä sitten on vastaavat kaksi lovia, ne on 256 megaa kokoisia, eli siinä on yhteensä 768 megaa. Ja tämä GMO-levy tukee sen 1,5 gigaa, minkä tähän saisi, ja sitten tällä tekisikin jotain. En mä tiedä, että mun jos asuksen A7V 1.02 laitatte hakuun, niin se antaa, että tämä olisi 2000 vuoden emo. Sehän täällä näkyisi tuota niin jotain päiväkoodia jossain piirissä, mutta tuossa kuitenkin on kone, joka olisi esimerkiksi hyvä vaikka tuohon kohtaan 6. Ati All in Wonder, kahtokaa kuvahausta, mikä on Ati All in Wonder, mutta se on semmonen vanha Jeesuksen aikainen näytöhoja, mihin saa tuota niin televisioantennikaapeli kiinni ja sitten tuota niin näin, eli sehän on semmonen kortti, jossa on videokapture, eli yleensä niissä on semmonen S-videoliitin perässä
perässä sitten, niin mä voisin kuvata Seekasta pelivideo vähän paremmalla laajulla, mitä että suoraan kameralla näyttöön. Ja osaa... osaa kolmonen, yksikikaisia DDR1 tai isompia kuin puolikikaa DDR2. Mulla on näitä, mitähän mulla on ja missä? Tuolla. Mulla on noita DDR1, tuommoinen kasa, tuolla on puolikikaasia, 256 ja sitten loppuun tyyli jotain 32 megaasia noita ST-rameja. Hemmetti kun meni nyt. Mutta mä niitä heitä pois sitten, kun mulla on niinku täälläkin Pentium 1 kone, mihin käynyt on samat muistit ja se ikä saa tuolla niin raskasta peliä pyöri, että se veisi sitä 64 megaa ramia, niin siihen voisi justiin 32 megaset laittaa se. Voi olla, että se emo ei edes tue huonompaa, niitä ei kannata mitään poiskaan heittää. Että kun mä söin jotakin ihme mutsin kaalipaskaa, niin nyt meni palaa väärään kurkku. Ja sitten 386 kamat ylipäänsä, niin mähän näytin sen emolevyn tuolla, eli esim. Siinäkin oli matematiikka co-prosessori ja ainakin mä luulisin. Luulisin, että se on sille se portti tuossa. Prossuhan tuossa. Se on 386DX. Eli mä ymmärsin, että tämä on se parempi malli, että SX oli se huono malli ja tämä DX on se parempi. Ja onkohan tuo nyt 20 MHz? Eli jos jollakin on nopeampaakin, niin voi lähettää ja sitten mitä muistia nämä käykää onkaan. Mulla ei ole mitään tietoa, minkä kokoisia nuo, mutta niitähän pitää olla aina kaksi ja kaksi saman kokoista. Jos mä oon oikein ymmärtänyt senkin. Mutta tuo projekti nyt odottaa niin kauan, että mä saan siihen sen näytön ohjaimen. Ja mulla oli tuolla se, että justi, että kikaset DDR1 ja legendaarinen Athlon XP3200 rossu tuohon sokettiin. Ja hommahan on siksi, kun mulla on täällä apot parhaimpia, mitä on sokket alle tehty. Legendaariselta valmistajalta. Apit AN7. Siihen on valmiiksi on laitettu isompaa siiltä ja näin. Ja siitä löytyy kaikki 100 liittimet. Joku guru ylikellotus mööpeli. Ja muutenkin tämmöstä. Eli tästä saisi niinku NS-socket A edustuskoneen jonkunlaisen tehtyä. Mulla olisi siihen hyvä näyttiski. 9800 Pro tuolla. Tänne takaisin, niin se ne pysyy eheenä. Tämä on kyllä hyvä tapa säilyä, kun laittaa aina pahammin palaa sen väliin niitä seuraavan pintajuotokset, ei vahingoita tätä toiseen eikä toisinpäin tuu naarmuja. Ja. Sinen Pentium 2, ja sehän on, mulla on täällä tämä tuo musta Pentium 2-masina siinä, ja se tuota niin, siinä on tällä hetkellä se 233 MHz Pentium 2, ja se nyt olisi parannusta sekin, jos mikä tahansa olisi parempi, ja se tuo kohta kasi. Mikä tahansa 2000-luvun jälkeen tehty MATX. Emo sille ei ole väliä, että onko se socket A vai onko se AM2 vai mikä.
Mutta kun mulla on täällä oikein tämmönen hyvä MATX-koteilo, niin mä ajattelin, että mä tekisin tästä NS Media PC. Eli tietenkin, jos se saa semmoisen rossun, joka pyörittää 1080p, niin se olisi vaan parempi ja hyvempi, mutta niinku MATX, siis sehän on vähän niinku nämä kaksi mua tässä. Tämä tässä on biospiiri hajalla. Muuten ei jää emolevy, mutta siinä on tuo piiri kärtsänä. Siinä on samanlainen piiri kuin tuo, se kävisikö suoraan tuo tähän. Kuitenkin samaa sarjaa, mutta en vihti ruveta kokeilemaan pian. Käessä on sitten kaksi hajonnutta emolevyä. Mutta juu. Eli tuommoista, jos jollakin romua nurkissa, vähän niinku mulla, niin se jos ei halua, että se päätyy serjätteeseen tai näin, jos haluaa, että tulee hyviä videoita jatkossakin tästä aiheesta, niin saa laittaa niitä tänne. Että. Ja mähän tietenkin, jos on YouTube-kanava tai näin, niin kerron sitten mitä YouTube-käyttäjän nimeä näitä voit saada tilaa ja itsekin hyötyä siitä. Ja sitten. Tästä on pitää tehdä kauan aikaa video, mutta tähän nyt kun muistaa kerta, niin mä sain postikortin, jossa on tippiä hyvistä videoista. Kiitoksia Tonhuuselle. En keksinyt, että kuka on Tonhuun, en mä kahta, että onko kavereissa tai näin, mutta en keksinyt. Mä en kuitenkaan näitä käytä, mutta on niin ainutlaatuinen tapaus, että laitetaan tämä tuonne nuin kasvahan korkua ja käytetään sitten oikeasti johonkin videoiden parannukseen tai johonkin. Mutta juu, ei kai siinä sen kummempia, palaillaan sitten tuommoisissa merkeissä toivottavasti, lahjoitusvideoissa tai näin. Niin joo, ja voitte ilmoittaa yksityisviestille, että kelepaako, mutta jos haluatte vaan päästä helpolla, niin siinähän on osoite.